Ai moi Janina. Mitäs sä? No kun mä voitin semmosen 2 hengen risteilyn tonne Tallinnaan koko huomiseksi päiväksi, mä ajattelin kysyä sua mun seuraksi. Joo, totta kai. Mun täytyy vaan äkkiä hankkia sit mun hevosille hoitaja, niin. Joo, no toivottavasti sä saat sen, niin ois tosi mukavaa, jos sä voisit tulla jo heti tänään illalla sitten meille, niin päästäis heti aamulla lähteä ajamaan tonne. Joo, no mä soitankin heti Suville. Noniin, hyvä. Joo. Ilmoittele sitten aika viestillä. Juu, laitan. Joo, moikka. Moikka. Moi Viivi. Moi Suvi. Mun piti kysyä, että onko sulla huomiseksi jotain niinku sovittu, kun mun pitäisi saada mun hevosille hoitaja, kun mä oon menossa risteilyllä koko huomiseksi päiväksi. Mulla on työkiertä, mutta mä voisin laittaa vaikka mun 3 tyttöä sinne, kun sä tiedät, niin ne voisit hoitaa hevosia. Joo, kiva. Noniin. Mä voin lähteä vaikka heti nyt niin tutustumaan talliin vaikka. Juu, okei. Mä menenkin hoitaa tästä iltatalliin. Kiitos. Juu. Moikka. Ai, Maisenni ja Sari, te tulitte jo. Joo, äitikäs tulet tänne näin ja toi Sanna ei päässyt mukaan, kun se pelkää pyörällä pimeässä, mut me ei! Niin. No okei, kiva. No niin, mä voin näyttää teille sit nää hevoset, eli tulkaa tänne vaan. Tässä on siis nämä hevoset. Eli tässä on Jade ja tässä on Ade. Ja Ade on siis 7-vuotias puoliverinen tamma. Ja se on vähän säikky tuolla, vähän sählää ja silloin Janne vauva sille ei voi hypätä. Mut se on ihan rauhallinen ja kiva. Sitten tässä on Jade. Jade on 18-vuotias poni ja se on vähän jäykkä sellainen, ihan kiltti ja varma ja hyppää hyvin ja sellainen, että sitten se kumpi on kokeneempi, niin saa mennä Adella. Eli mä! Okei, no niin mennään sitten, niin jätetään hevoset nukkumaan. Te voitte nyt sit mennä, niin mäkin tästä just lähden, niin tuutte sitten aamulla hoitaa. Ja mä jätän ohjeet tuohon kaurakipon päälle! Okei! Hypätäänkö tänne paalin päälle? Joo! Hei, kato tuolla ne nää hevoset! Meidän piti tehdä niille ehkä jotain. Moi! Moi! Täällä te ootte! Se on niin söpö. Niin no. Mut katos mikä täällä on. Lappu. Meidän piti vissiin tehdäkin jotain. Katsotaan sitten. Jos on kateissa, loimittakaa sadeloimilla molemmat hevoset. Mitä sä sanoit? Jos on kateissa, siihen siinä lukee. Ei, kun siinä lukee jos on sateista. No mutta ei täällä nyt kyllä oikein saada. No ei niin. Missä se Viivi on? Onko se kateissa? Katsotaanko mitä siinä lapussa lukee seuraavaksi. Joo, hyvä idea. Laittakaa ne laitumelle. Ai niin, Adelle pitää aina laittaa riimu. Mä en laittamaan. Ja antakaa molemmille heinää 2 kasaan. Revi heinät auki. Ha, kehtaankin haukkuu mua. Kai se haine kotteli. Tässä on ekalle. Ja tässä on toiselle. Kädännöstä riittää. Heinäpalkio edessä. Odota, Penni! Mitä? Ei sulla ole ollenkaan tarpeeksi minkään turkkapäisiä. Tässä on niille riittävästi. Nyt mene. Laitetaan tähän toiselle. Joo. Ja tossa toiselle. Viedään ne vaikka tonne. No tässä on ihan varmaan hyvä toiselle. Noin. Mut siinä lapussa lukee, että revi heidät paukki. Sä oot kyllä lukenut väärin. Olisiko sinä lukenut auki? Niin varmaan on lukenutkin. Revi heidät auki. Ihan
Joo! Heinäsata! Hei! Tuu kyyki. Joo, hei. Ai niin päästään ulos. Ai niin. Tulkaa vaan. Miksi toimistaan tossa? No kun se oli mun tiedä, että mä vein heiniä. Siivotkaa karsinat. Jären karsinaan oli joton nurkka. No miksi ihmeessä? Mä tiedän. Täällä se lantala on. Auta tai aukee. Hei, kato tuossa lukko. Ai jaa. Ei. Auta. Mahtavaa. Hei, lähtkö ottaa he? Miks mä? No siis, kun sä oot vanhempi. Mä en nyt kyllä ihan tajunnut, mutta näinköhän tää piti tehdä. Niin varmaan. Joo, kyllä mä luulen. Tää on jotain. Ai niin ne vedet. Se oli joton nurkka. Tähän se oli joton nurkka varmaan piti ne pistää. Vedet oli kunnossa. Onks vielä jotain muuta? Puhosata kaurat. Häh? Hei, tossa oli ämpärit. Otetaan ne. Ne on varmaan ne oikein. Ei. Se on mun, se sopii mun takipäriin. Ja kato, tässä on tää pursutin pussi ihan tarvista. Eli 2 tämmöstä. Oho! Nyt olet valmista. Mennään, Sari. Jiiha! Jiiha! Meitä ei enää estettä. Mennään hakemaan lisää. Täällähän on paljon esteitä. Neste päälle. Joo. Paljon esteitä. Mikä otetaan? Mikä paras? Tuolla on parhaat esteet. Haetaan siellä. Ai, Mitä sä sanoit? ei mitään. Ai, Mihin sua sattuu? Ei mikikään. ai, Kuka sitten täällä oikein puhuu? ai. Sanna! Mitä sä siellä teet? No mä olin nukkumassa. Täällä ei oo pimeätä eikä oo kylmä. No mut otetaan nyt ne esteet, niin eiköhän nää tästä vaikka kelpaa. Näähän on heinäpaaleja. Mutta kun näitä on kiva hypätä. Ai. No selvä. Tästä sitten. Oho. Oho. Riittääkö? Joo, Jee, me päästään lapsesta. hei, mennään hakemaan hevosia. Joo, otetaan ne. Otetaan ne jade. No niin, Ade, tule. Tule, jade.
oikein lasket? Shh, mä menin nyt ihan sekaisin. Anna, mitä sä lasket? Shh, mä suoritan nyt vaikeaa laskutehtävää. Mene pois nyt. 1. Nyt mä sen laskin. No mitä sait vastaukseksi? Meitä on 3 ja hevosia on 2. 1 hevonen liian vähän. Niin. Joten tässä on mun ratsu. Sen nimi on Mirjami. Sä meet Jadella Sennin kanssa 2 päällä. Mitä se on? 2. Ootte molemmat samaan aikaan sen selässä. Okei, no heippa Mirjami. Mä käyn vessassa. Nyt mä sen keksin. Mä hyppään tänään Adella, niin kun te menette Jadella 2 päällä. Ei varmaan. Hyppää nyt. Voi voi. Koita vielä kerran. Mutta sen. Hei. Helppo vaan. Mestari. Ja niin käden. Kokeillaanko taas? Joo. Yes! Hyppää uudestaan! Mä hyppään tonne, että laukkaatte. No laukata, kumpi suunta? En mä tiedä. Ja tukasta kiinni, nyt mennään. Otetaan tämä oikein. Olipas kiva katsastus. Loimitetaan vielä hevoset ja päästetään ne sitten ulos. Hoitetaan nyt tää iltatarvi. Mitäs tässä vielä lukee? Revi heinät auki. Taas se haukkuu meitä. Edelleen siinä lukee revi heinät auki, mutta tässä ei ole kuinka paljon tarvii heinää. Heitetäänkö molemmille koko paalit? Joo. Mäkin voin auttaa. No niin. Lukkoa ensin. Ei tää aukee. Nyt mä keksin! Ei tota aukkoa tohon olisikaan pitänyt jättää. Se olisi kuulunut tähän. Ai se mihin ei saanut laittaa näitä. Joo, just niitä. Oho, no ei se haittaa. Nyt heiviä. No mutta tää asia on helposti korjattu. Mutta kun sitten tuolla on vähemmän. Tässä on nyt se aukko, joten ei se on ihan hyvä. No kai se on, mennään laittaa kaurat. Joo. Mitä? Adella ei saanut hypätä. Miksi? Sillä on jännevamma. Hetkinen. Mulla oli jonkun Sumin numero ja sit mä soitin
Onko sulla jotain asiaa vai? Voinko mä? Jälleen aukko on oljeton aukko. Ota mun känkä näkyy. Onks lämmin? Hakemaan hevosia. Meitä on Hei! Hyvä idea. Joo. Uudesta. Moi Namo. Moi. Mitä kuuluu? Tuutko sä sieltä tulos? She says I'm walking in a straight line. That's not really her style. And they all got the same heartbeat, but hers is falling behind.